Huomenta, huomenta ja tervetuloa taas uuteen vlogmasiin. Jätin just koirat, kello on vähän päälle 8. Ja nyt pojat on aamupalalla ja mä rupean laittamaan vähän meikkiä naamaan. Tänään ei oo kovin kiireinen, tässä on kiireinen päivä, mutta en mitään, mä tee oikein mitään logimatskua. Siis sinne, että kun mä oon töissä, sit mä tuun tänne ja mä otan pyryhiukset, eli tosiaan niin jatkan töitä vielä jonkun ainakin 1,5 tuntia, joten katsotaan mitä tässä tulee, mutta maksoin tossa vielä muutaman laskun, kun piti muistaa. No ootan, mä annan sulle sen sun kirja pöydälle. Siinä. Piti tehdä reissua maksaa muutaman laskun, tietää reissubudjetin. Niin hoidin sen alta pois nyt mä rupeen ottaa tosta paahtimesta noin ruisleivät ja syömään ne. Olen nyt lähdössä töihin, mä itse olen vähän myössä aikataulusta, että pitää ruveta rientämään, joten palataan kun tulen kotiin. Mä oon taas kotona. Vai mitä on se? Otat se ruokaa? Otatko ruokaa? Senkin nakki. Se on vähän villinä. Mut joo, mä rupeen nyt tuossa... Oh my god! Lopeta! Mä rupeen pistää pojille vähän ruokaa tuosta ja sitten pyry tulee varmaan ihan kohta ja mä laitan ne sen hiukset, joten mä en varmaan sitä vlogkaa, joten palataan sitten kun mä oon laittanut ne hiukset. Ja mä tajusin just, että mun pitää heti pakata tänään. Siis sinne Kuopioon. Kun mä yleensä lähden loppuviikosta Kuopioon, niin on tosi outo lähteä silleen tiistaina Kuopioon. Mä tajusin tänään vaan töissä, että oh shit, mun pitää pakata vielä sen hiustelatun jälkeen. Koska mä lähden huomenna sitten Jasminin kyydille heti kun pääsen töistä, niin sinne. Joten jos tänään on vähän hiljaiselo tai vlogmas, niin seuraavat pitäisi olla ihan jänniä, koska olen Kuopiossa, niin siinä myös tapahtuu vähän enemmän kuin täällä kotona. Ja koska olen porsas, kävin kaupassa, ostamassa kaikkia. Siis mun teki aamusta asti mieli näitä, koska mä tykkään tästä tyyliin kaikista, paitsi en ninnuista. Niin mulla oli pakko käydä ostaa tällainen. Mut sit mä mietin, että mun tekee kuitenkin mieli myös jotain niin vähän niinku peruskarkkeja. Joten mä ostin myös tämmösen pienen aarearkbussin. Ja otan varmaan näistä Kuopion mukaan, koska tuskin mä nyt siis herrakin kaikkia syön tänään. Mä lähden sitä viiä. Tässä eväät valmiina. Ensin vaalennetaan se pyryn pääliosa. Ja sit pistetään tosta vähän tämmöstä taittosävyä, niin saadaan semmonen harmaan vaalea siitä. On pari kertaa sille tehty jotain samaa. Sama soppa, eli vaalennus ja sitten siihen taitto, niin se on ollut oikein toimiva resepti, joten pysytään vielä samassa. Nyt on pyryn hiukset laitettu, kello on jotain 18.42. Eli ei nyt hirveän pitkään kuitenkaan meillä mennyt. Ja nyt mä laitan tästä nuudelit tulille, vaikka äiti sanoi, että en saa syödä nuudelia. Koska se on epäterveellistä. Mutta olen rebel. Ja syön silti. Hehe. Söin tossa nuudelit mä rupeen editoimaan vlogmasia ja tuut sä tänne peitolle. Mä pakkasin tosiaan niitä Kuopion kamoja, mut mulla on sellainen olo, että mä niinku unohdin jotain tosi oleellista. Mut mä en tiedä mitä se on. Hammasharja ainakin. Mä inhoan pakkaamista oikeesti. Mulla on hirveä jano. Mä ajattelin, että mulla on vissypullo ja tuolla on muutama, niin pitäisiköhän juo semmoinen, kun mä oon vetänyt niin paljon särkylääkkeitä mun selkää varten, niin mua janottaa koko ajan hulluna, joten sen jotain taidan hakea vissyä, kun ne jotenkin nyt vesi maistuu. No, tää on aika lailla mun lemppari näistä vissyistä, tää ihan novellen. Sitten toinen on se original vissy. Mutta se on taas enemmän semmoinen, se on niinku darrassa paras, koska siinä on hitosti happoja. Mut sit tää on tälleen niinku muuten. Very nice. Mulla on 4 vlogmasia, mitkä mun pitää kattoo. Yksi kestää vartin,
kaksi kestää yli 20 minuuttia ja yksi kestää 8 minuuttia, niin mulla on yli tunti. No, mutta on kivoja. Ja kello on kohta 9. Mut mun pitää editoida vielä tää vlogmas tänään, koska reasons. Mä ajattelin, että mä rupean tekee aivan silmissä, koska kasvohoidon, tai siis että mä pesen meikit ja sit laitetelleni kasvohoidon samalla kun pakkaan loput kamat. That is the plan. Joten mä laitan teidät siihen. Näette ehkä edes jotain. Ei ihan ruokka pidä säkkiä. Joo, elikkä. Mä pannan päähän, joten kuten aikkivistä. Ja ekan mä puhistan tän silmäveikin tästä pois. Ja yritän muistaa samalla ottaa täältä tämän mukaan. Joo. Joten jätän ne sen tuohon. Mun pitää muistaa värjätä mun ripset tällä viikolla. Koska mä en varmaan siellä reissussa meikkaa hirveesti. Niin ajattelin värjätä mun ripset, niin ne näyttää sit vähän kuitenkin niin paremmalta. Niin ei jaksa ripsaria laitella. Otan muutenkin hyvin minimaaliset meikit mukaan, että ihan vaan silleen, että jos nyt satun lähtemään johonkin illanviettoon sitten siellä tai muuten haluan välillä näyttää ihmiseltä, niin otan ihan semmoset perusjutut vaan mukaan, että tyylin kulmageelin ja ripsarin ja varmaan jonkun millä saa vähän kasvojen väriä ehkä tasoitettua ja jotain, en tiedä, katsotaan sitä sitten kun tulee vlogi pakkaamisesta, koska varmaan pitää sen vlogata. Joo, no nyt mä puistan nämä silmät ja tuntuu pahalta. Joten seuraava askel on kostuttaa ihan kökyesti. Puistin silmät tälle Garnierin Skin Active Eye Makeup Removerilla, joka on paras. Ja puistan aina mun meikit tällä Visibly Clear Neutrogena. Pink Grapefruit. Ja tää on todella lopussa. Mun pitää ostaa uusi. Nyt kun käyn Kuopiossa. Joten otan tätä niin pienen määrän nyt, koska mä yritän säästellä tätä. Ja mä vaan tän hieron kevyesti. Mä otan vähän niinku tästä tän enimmän meikin. Oh shit. Enimmän meikin pois ennen kuin laitan sen kuorinnan tähän. Tässä on päättäväni, minkä kuorinnan mä teen, kun mulla on aika monta. Sitten otan sieltä pois. Noin. Ja sitten kuivataan. Mä yritän välttää aina hirveätä hankaamista niin pyyhkeellä naamaan, että mahdollisimman kevyesti painellen vaan. Ja sitten. Mitäs mä teen? Mä voitais tehdä Oriflamein kuorinta. Mulla on tämmönen Novage Micro Exfoliating Scrub. Mä en ole ihan varma, pitääkö sitä pistää kostutetulle vai ei iholle. Veikkaisin, että joo, ainakin vähän kostutetulle, joten kostutan vähän. Muutenkin se on silloin vähän hellempi naamalle, kun mulla on aika herkkä naama. Tai siis kasvojen iho on aika herkkä. Niin mä en pysty käyttämään mitään ihan hirveän tujuja niin kuin aineksia, että tai mun kasvot ei tykkää. Tää tuoksuu aivan sikahyvälle oikeesti. Ihan semmoselle raikkaalle. Ja mä en tarkalleen tiedä kauan mitä vaikuttaa. Mä yleensä annan olla semmoselle, riippuuko saunassa vai en. Jos on saunassa, niin en niin pitkään, mutta muuten ehkä semmoselle 10-15 minuuttia. Ja mä teen yleensä niin, että mä levittelen tämän vaan kasvoille. Pikkusen tässä vaiheessa jo hieron niinku tämmösiä kohtia, missä kaipaa eniten sitä kuorintaa. Voit sitä itse huulikuorinta samalla. Mutta annetaanpas tämän nyt vaikutella. Hetkonen. Pakata ne tavarat ja katsotaan sitten, mitä tälle feissille tehdään. Vielä näköjään puuttu villasukat. Mun villasukkavarasto on täällä. Taas vaikka noin mukaan. Noin.
Sitten mä itse asiassa oon pakannut kaiken ehkä. Mä menen sitten, mä katon näistä kynsistä. Että onko näissä mulle sopivia kynsiä, jos mä liimaisin itselleni niin tämmöset kynnet. Mä en tosin tiedä, että toi liima ei välttämättä ole enää elossa. Which is the problem. Mut muuten mä voisin tehdä tämmöset kynnet. Tosin sit mä en osaa olla niiden kanssa ja mä kuolen töissä, mutta... En mä tiedä, mitä mä teen. Mutta ihan sama. Kuitenkin nyt. Tavarat on kai pakattu. Paitsi mä tarvitsen vielä ulkoisen kovalevyn, joka on... Tässä. Koska mun pitää siirtää vlogi tähän, että mä voin laittaa sen huomenna. Joten... That is the plan. Mä oon aika varma, että mä oon nyt niinku pakannut. Mut tulee varmaan huomenna vielä töissä mieleen jotain. Pakkaamista. Mut mä voin sit pakata ne kun mä tuun käymään kotona, niin nappaan sitten ne tarvittavat jutut vielä mukaan. Mutta nyt annetaan tän naama-aineksen tässä muhia hetki vielä, ennen kuin jatketaan. Aika on koittanut. Ai. Joten nyt isketään tähän huulikuorintaa vielä päällisiksi. Ja niin. Mulla on tämmönen Lushin Bubblegum huulikuorinta, joka on tämmöistä oikein söpöä. Hyvin karva. Täällä on joku roska kyllä sitä, mutta taas pois. Oikein söpöä tällaista sokerikidettä ihan kuin. Ja tää maistuu ihan semmoiselle karkille ja tätä voi syödä, jos haluaa. Mutta en ajatellut. Noin. Sitten sitä vähän hierotaan. Noin. Ja sit mä huon tän kaiken pois. Tää oli pehmästä huulta. Normaalisti mä laittasin tähän ton huulirasvan. Nyt, tai siis Bepanthenin. Mutta koska... Siis jos mä esimerkiksi nukkumaan, mutta koska mä en oo, niin mä en viitin laittaa sitä vielä. Mä laitan sen vasta sitten, kun olen pestä hampaat ja menen nukkumaan. Mutta tähän kasvoille muuten aion laittaa Lushin Celestial kasvohoiteen. Tää on tämmöstä oikein tehokasta kasvohoidetta. Joten laitan tätä vähän. Taittaa aika paljon. On tää vielä elossa. Mulla on ollut aika pitkään, niin mietin vaan, että taas ottaa pilalla, mutta... Näköjään. Mut se oli parasta ennen, joten se vielä menee. Eli sit mä tän vaan vähän niinku tänne taputtelen tälleen. Mä laitan tavallisesti myös vähän mun kulmakarvoihin, koska mä aina kuvittelen, että ne kasvaa paremmin kuin niihin laittaa rasvaa, mikä ei varmaan ole totta, en mä tiedä, mutta näin mä kuvittelen asian olevan. Mutta nyt, siinä oli meidän illan kasvohoito. Hienosti tehtynä. Nyt on sitten oikein fabulous face huomenna, kun lähden Kuopioon ja miksityyn. Mutta tämän kasvohoidon myötä minä toivotan teille hyvää yötä. Tai siis, no, en tiedä milloin tämä tulee YouTubeen, mutta siis... aion sanoa teille kuitenkin heipat tämän myötä, koska kello on jo kohta 10 ja mulla on katsomatta vielä ainakin 4 tai 5 vlogmas-videoa. Joten... I better get cracking. Kiitti kun katsoitte videon, laita peukkua ihmeessä, jos tykkäsit. Ja älä jos et. Ja sitten tilaa kanavaa. Ja me palataan huomenna uudella vlogmasilla. Ja mä olen innoissa, vimpasin Kuopioon, koska mä olin viime viikonlopun kotona, niin nyt mä oon ihan fiilareissa. Jee! Mutta moi moi!